Taas tuli kiinalainen paketti Kiinasta. Nyt en taas osaa niinku yhtään arvata. Electronics Accessory. Tämä elektroniikka juttu siinä on, mutta ei muista mitä sitä on kaikkea tilannut. Jaha, mitäs nää on? Oi, nyt tuli tuota. Jee, ihan hyvä juttu. 8 gigan SD-kortti. Micro SD. Menee tähän Huaweihin. Saa vähän lisää tallennustilaa. Se oli taas semmonen muutaman euron pieti. Hyvä. Lisää tallennustilaa. Kiitos kiinalaiset. Ja sitten on tietysti tää sovitin, jolla saa tuon micro SD:n laitettua tuota normaalin kortin lukija ja normaalin korttipaikkaan, SD-korttipaikkaan. Okei, thank you.